Hei, olen Kati Ahola ja olen syntynyt Kemissä. Ja monen mutkan kautta polkuni on vienyt minut tänne Espanjan Malagaan. Musiikki on ollut koko elämäni lapsuudesta saakka. 2 vuotta sitten tapasin säveltäjä Kassu Halosen Malagassa keikalla ja sen jälkeen elämässäni on puhaltanut aivan uudet tuulet. Olen aina ihaillut Kassu Halosen tuotantoa ja olen erittäin otettu tästä kunniasta, että Kassu on säveltänyt, sanoittanut, sovittanut ja tuottanut minulle uuden kappaleen nimeltä Kauneinta aikaa. Kappaleen teksti on koskettanut minua ja toivon, että se koskettaa myös sinua. Kappale muistuttaa meitä siitä, että onnellisuus on tässä hetkessä. Ensi kesänä toivotan sinut, rakas kuulijani, keikoilleni juhannuksena Manamansalon kultahiekoille sekä Manamansalon saarikonserttiin 26. heinäkuuta. Seuraa esiintymisiäni kotisivuiltani. Nähdään.